Fancia. Ja oon pelannut tätä ihan pikkasen aikaa enemmän. Oi, härä. Jes, kypärää. Niin heti alussa, ei mitään. Niin. Terve. Me on pelannut tätä aika vähän jo eteenpäin. Aika vähän. Niin. Kävin viemässä jotakin kamoja johonkin aarearkkuun. Tää on vähän minivideo, koska ei oo... En tiedä minkä takia minivideo, mutta tää on vaan tällainen todiste, että me pelaan Hunger Gamesia. Ja sitten me ehkä pelaan kippeämpää ja saa ruokaa. Nytpä ei kun joo vähän tarvitse ruokaa. Niin. Elikkä mennään asiaan. Elikkä vähän aikaa pelailua. Niin. Mikke ei oo vielä ostettu. Tiettänyt äänestä. Niin. Tää on vaan tällainen ihan minivideo. Tää on vaan tällainen pikkuinen todiste. Jes, taas jotakin. Mitä? Missä? Häh? Kuka minun just äsken iski? Mitä tää lakia? Laittaa toisen kerran. Kuka minun just äsken iski? Tässä on pimmeet. Arkku. Noniin. Onks tässä arkku? Ei kai. Nää. Tää on sitten aika minivideo siitä, me joku äsken. Mitä? Tää on saatava valo. Nää. Eipä se kiinnosta. Eipä se hyödytä yhtä, kun sinä on muutenkin ihan valosta. Ei sitä voi istuttaa minnekään, mitä järkeä sitä on. No sitä ei ole mitään järkeä ainakaan Hunger Gamesissa, kun niitä ei voi istuttaa minnekään. No niin, taas löytty. Ne löytty ihan jatkuvasti. Täällä oli just chestin, niin muistaisin. Eihän ne sotia. Niin kyllä me löysin tästä chestin. Mutta jotakin en muista. Valoa taas mennä jipii. Jipii, valo pelastaa minut. Mites täällä? Rautamiekka, joo, jes. Miksi en oo vaihtanut sitä? Minkä takia mä en oo vaihtanut sitä? Tosta on lähtenyt vähän energiaa, kun pitää vaihtaa se pois. Aina koska me istui siihen. Kalat on tyhmiä, niin kalat voi heittää pois. Tai no, minä, koska se on ruokaa. Kalasta saapi lihasta ja voimaa. Saako sitä? Ainakin niin en saa. En tiedä miksi. Jes. Chesti. Äärehelmejä, jes. Äärehelmet on hyviä. Ui! Sitten kun me kuolen, niin me ehkä siihen lopetan, en tiedä. Voisiko joku tulla tappaa mut, niin me voin lopettaa tätä video. Mä en jaksa tehdä nyt videota. En oo tehnyt kyllä 3 videota 3 päivää. Niin sen takia minä kyllä tein just tänä päivänä sen videon tänä päivänä. Eikä siis on voinut tehdä millään muulla päivänä minkäköhän takia. No jaa. Mikäs siinäkin on myötty sanoa vai koko ajan? No jaa siihen maahan. Hypitetään puussa kun mikäkin apina. Ja on samalla kaelkkaan, että me on sellaisia supermiehiä. Meiltä ei lähde elämään. Meiltä lähtee ihan helvetisti elämään. Jipii, olemme apinoita. Superapino. Minähän kuolen tähän paukutukseen. Siis omaan paukutukseen. Minä paukutan itteni. Okei, just äsken. Mulla oli kaikkea kultakamaa. Ja niitä olisi pitänyt selvitä tosta. No jaa, mä kuolin. Tilatkaa, tykätkää, moro!